Hei ja tervetuloa taas Minecraftin pariin. Täällä on DJ Sledge ja mä oon taas vähän kalastellut. Ja mä löysin itselleni hyvän mending kirjan, minkä mä voin vihdoinkin laittaa tähän hakkuun, niin että nyt mä voin aina korjata sen, niin ettei mun tarvitse tuhlata timanttia. Ja sit mä kans löysin Power 4 ja mä ajattelin, että mä ehkä saan tehtyä Power 5. Mä en oo ihan sata varmaksi mahdollista. Ja mulla on kuitenkin nyt kaikki nää arkut aika täys. Ja miksi näistä kuulu mitään näistä arkuista, kun mä avaan ne? No niin, mä sain äänet takas. Mun piti korjata se silleen, että mun piti käynnistää koko Minecraft uusiksi. Ja toi oli aika outo lagi. Mulla ei ikinä ennen käynyt tollaista. Ja hei, tää on tää meidän taulu. Sinne tuli muuten kommentti ihan sikana uusia ehdotuksia. Ja siihen videoon tuli muutenkin tosi paljon tykkäyksiä ja kommentteja. Ja nyt mä oon saanut vähän uusia tilaajakin, joten kaikki, jotka on uusia, niin tervetuloa kanavalle. Ja mä itse asiassa laitan tänne muutaman ehdotuksen. Sinne laitettiin tähystystorni ja mitäs kaikkea muuta, sinne tuli iso kurpitsa, joku halusi tehdä. Ja sitten sanottiin, että tee iso lammas. Ja jos mä haluan tehdä iso lampa, mä haluan oikeesti, että se on superiso, niin että se näkyy jostain vuorien takaa, semmoinen massiivinen lammas. Joten mä en tee sitä ihan vielä, koska se vaatisi aika paljon blokkeja, varmaan niinku tuhansia. Hei, creeperi. Se kirjaimellisesti kriippaat siellä puiden välistä. Okei. Eli tähystystorni, se oli hyvä idea. Mä haluan tehdä joku korkean paikan, minne voin kiivetä. Ja iso kurpitsa. Ja sen sisälle tulee mun kurpitsafarmi myös. Joten lisätään ne nyt tohon ainakin alkuun. Siellä oli myös muita hyviä tollasia ehdotuksia, mutta mä en välttämättä kaikkea muista nyt ulkoa. Mä lisään siihen sitten sitä myöten, kun tulee niitä hyviä ehdotuksia aina lisää. Ja mä oon täällä vähän porailu, koska nyt mulla on tässä tää tehokkuus 5 tässä mun hakussa, joten nyt porailu on paljon helpompaa ja mun kodin on vallannut lampaat. Mun pitäisi kyllä tehdä tuon toi seinä. Tänään voi olla semmonen lammaslauantai, koska mä haluan myös tehdä kunnon lammasfarmin, että mä vien nää kaikki ihan eri paikkaan ja teen niille semmosen pienen kodin sinne. Mut ihan ekana mä haluaisin tehdä itselleni mendingin tähän hakkuun, niin että mä voin aina korjata sen. Noin, ja katsotaan saaks mitään Power 5. Saadaan, hyvä. Ja siellä kommenteissa kerrottiin myös, tai muistutettiin lähinnä, että Infinity ja Mendingia ei voi laittaa samaan jousipyssyyn. Eli koska mulla on nyt loputtomat nuolet tässä, niin mä en voi laittaa Mendingia. Ja se on ihan ok. Jousipyssyyn on helppo kalastaa sieltä. Joten jos mä joskus vahingossa menetän tätä, niin mä voin vaan tehdä uuden. Ja itse asiassa täällä oli ne blokit, me voitaisiin aloittaa ton tekeminen. Ja mä oon varma muistaakseni ulkoa, miten se tehdään, joten mun pitää ehkä nopeasti käydä katsomassa. Eli kuten te näette, niin lampaan tää pää on tavallaan 6 blokkia leveä. Sillä tulee niinku musta silmä, sit siinä on valkosta, ja sit niinku 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja periaatteessa on 12, eli mä tuplaan kaikki blokit. Eli mun pitää tehdä, katsotaan nyt, miten tää alkaa. Toi alakulma on tollanen valkoinen, mulla on valkoista konkriittia siihen. Ja mun pitää ottaa multa tohon, koska mä teen sen tälleen yhden ulospäin. Ja koska siinä on yksi valkoinen blokki ja mä tuplaan sen, mun pitää tehdä tällainen yksi iso blokki. Seuraavaksi meille tulee, tai itse asiassa nyt tulee 2 päällekkäin, joten tehdään se saman tien. Noin, ja sitten meille tulee, hei, katos tänne. Joulukikku 2017. Mä nimesin sen varmuuden vuoksi. Siinä. Sitten meille tulee, nää huulet on aika oudot, koska toi alempi osa on tolleen tumma ja ylempi osa on sitten vähän enemmän pinkki. Ja sen mä teen silleen, että mä teen pinkkiä terrakottaa ja sitten päälle mä teen pinkkiä konkriittia. Niin se näyttää toivottavasti tarpeeksi hyvältä. Ja sit white terrakotta on tää peruskasvot. Noin. Ja sitten se suu tulee tähän ja se on sitten vähän isompi. Eli tää oli se pohja. Noin. Toivottavasti tämä nyt menee oikein, koska mä en halua feilata tätä. Jos tästä tulee joku ihan tyhmän näköinen naama, joka sit vaan kattelee meitä aina. Itse asiassa mä en edes haluaisi korjata sitä, koska se olisi superhauskaa. Periaatteessa tekisi mieli tehdä tästä vähän silleen hölmön näköinen, mut se on itse asiassa aika vaikeeta feilata tarkoituksella selleen. Nyt meillä on koko tää alaosa. Seuraavaksi meille tulee kokonainen kerros tätä. Toivottavasti meille riittää tää valkoinen terrakotta. Tätä tarvii aika paljon tän naaman tekemiseen.
Ja tehdä sit kaksi korkeata asti tietenkin. Ja seuraavaksi täytyy tulla silmät. Ja miten päin niiden silmät nyt menikään? Kattokaa joku mua. Okei, eli mustat tulee tonne ulos. Ja mulla on mustaa konkreettia just sitä varten noin. Ja mä en tiedä, pitäisikö mun käyttää silmiin ihan tätä valkoista konkreettia, vaan laittaa siihen tota... Mitä sitä on, kun saa netheristä? Kvartsia. Kvartsia on aika hienoa kirkkaan valkoista. Mut okei, tehdään se nyt vaan tästä. Ja... Okei, musta tuntuu, että meillä ei ihan tarpeeksi valkoista. Meidän pitäisi saada vielä yksi kerros sitä. Ja sit tää ylin kerros on vissiin valkoista, jos mä oikein muistan. Onks tässä nyt 4 blokkia sentään? 1, 2, 3, 4 on. Aletaan tekee, että yläosa on valkoiseksi, koska sitä valkoista meillä on vielä muutama. Ja tää itse asiassa taitaa riittää just ja just täydellisesti tähän. Bam. Eli me tarvitaan 24 blokkia. Miltäkään tämä näyttää nyt? Kiinnostava tietää. Ahaa, okei, sä kyllä todella tarvit noi blokit. Mut sitten mun mielestä näyttää aika hienolta. Tää tulee olemaan talon seinä. Joka on aika uskomatonta. Kuka on ennen asunut lampaan pään sisällä? Oho. Kerta se on ensimmäinenkin ja onks meillä... Me tarvittiin 24, mulla on 22. No äkkiinkö mä sulatan muutaman? Onks meillä täällä jossain? Mitä mä edes etinkään? Niin joo. Savea. Ahaa, nyt löytyi. Oho, mitä mä itse asiassa teen? Mä aloin tekemään vahingossa tiiliä. Huh, okei, hyvä. Eli mun pitää tehdä blokkeja ekaksi. Ja sit laittaa ne tonne. God damn it. Okei, tää on ihan hyvä. Mä sain uuden reseptin ja mä sain yhden tiilen. Tiiliblokin. Mahtavaa, nyt mulla on tiiliblokki. Heitän sen tonne. Jesus. Onneksi mä muistin sen tarpeeksi ajoissa, että mä sulattanut kaikkea noita. Siinä olisi mennyt vähän turhaa aikaa. 24 noin. Tää on kaikki mitä me tarvitaan, mutta meneekö ne täydellisesti crafting tableen? Menee. No sehän meni aika hyvin. No niin. Nyt me voidaan mennä viimeistelemään meidän hieno seinä. Mitä taas parkkoura täältä sivusta. Mä en tykkää, kun mulla on tämmöset ihme blokit tossa. Musta tuntuu, että mä alan tekee jotain tikasreittejä ylös. Mitäköhän mä pääsen tonne? Mun pitäisi tehdä joku... Hullu parkouri, tai sit vaan tehdä tuon tommonen pieni blokki. Ja... Seinä alkaa olla valmis. Ahaa! Nyt siinä pitäisi olla täydellinen Kalevin pää. Jes, itse asiassa toi näyttää aivan mahtavalta. Ja mä tarvii kyllä katon myös mun taloon. Ja mä en oo mikään hyvä tekee kattoja. Mä itse asiassa vihaan kattoja Minecraftissa. Niistä ei tuu ikinä hienon näköisiä, kun mä koitan tehdä katon, joten... Musta tuntuu, että mä en koita tehdä semmoista ihme viistokattoa, vaan mä teen ihan vaan mun lempiblokeista, joita on täällä. Puoli askelia, ja itse asiassa musta tuntuu, että mun tarvii lisää. Mä en edes tiennyt, että niitä tarvii tähän craftaamiseen, armor standin craftaamiseen. No mut ainakin nyt tiedän. Ja noin, 3 stackia, ehkä sen pitäisi riittää. Pitää suojata taloni, ettei creeperit pääse hyppää keskellä yötä sinne. Mä en tiedä, pitäisikö se aloittaa tämän lampaan päältä vai näyttääkö sitä vähän hölmöltä. Itse asiassa pinkkiä tai vaalea tämmönen blokki sopii aika hyvin yhteen. Musta tuntuu, että mä teen sen vaan tähän. Noin. Ja... Sitten mun vaan pitää tehdä tämän tämmönen pieni taso näistä blokeista. Mun pitää tehdä tää joku hieno sisäänkäynti, mut mä en oikein vielä päättänyt tai keksinyt, että millaisen mä tekisin. Mä ajattelin, että mä tein vaan perus jotain puuta tohon ja puuta tohon ja sitten jotain blokkia tähän väliin, niin että tästä tulee vähän semmonen hienompi sisäänkäynti. Mut joka tapauksessa mun pitää vielä sitä vähän suunnitella. Kuitenkin katto on nyt valmis, kun tänne sisään tulee. Tästä pitää vielä porailla kaikkea niin edespäin, mut tää on aika korkea talo. Musta tuntuu, että mä tein 2-kerroksisen. Ja tää näyttää kyllä niin läpältä, kun tää on nyt aina täällä. Ja tää näyttää itse sisäpuolelta vielä ehkä kivemmalta kuin ulkopuolelta, kun nämä villat tulee tavallaan tänne ulos. Ja ulkopuolella ne on tavallaan toisella puolella nämä villat.
Mut joo, tuolla pitäis vähän paikkailla tavaroita. Ja... Itse toi netheri oikeastaan säikäytti, mut aluksi ei kuullut mitään, mut yhtäkkiä se alkoi vaan humista tolleen. Se oli aika outoa, mut nyt mun pitää vissiin tehdä lammasfarmi seuraavaksi, nyt kun meillä on tää lampaan pää. Tää on kyllä niin lauantain lammaspesiaali, jos tän kattoo lauantaina. Ainakin mä koitan saada lauantaiksi sinne YouTubeen. Ja musta tuntuu, että lammasfarmi voisi tää jonnekin, missä on aika tasasta jo alkuun. Ehkä jonnekin tänne ylös. Tää on itse asiassa aika hyvä paikka varmaan. Mä ajattelen, että mä niinku purkaan tän koko pienen ruman farmin tästä ja... Oho. Varmaan mä rikoin jonkun tolleen hyppäämällä. Joka tapauksessa mun pitää vähän tasoittaa tätä ja hakata näitä puita täältä. Joten me nähdään sitten, kun mä oon tehnyt sen. Mun on myös pakko avautua tässä vaiheessa, nimittäin Suomen säästä. Mua ärsyttää ihan hitosti, kun siellä sataa joka päivä. Plus talvet on niin isoja ja pitkiä. Koska mun tekisi niin mieli mennä heittää frisbeegolfia joka ikinen päivä. Jotenkin mä oon nyt hurahtanut siihen lajiin enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Ja mä haluaisin niin kovasti mennä vaan heittele sitä kiekkoa. Ja koittaa parantaa mun tuloksia. Mut siihen vaan sataa niinku koko aika ja se ei oo sateessa mitään hauskaa. Ja sit kohta tulee talvi, niin talvellakaan se ei oo hauskaa. Mut se on ärsyttävää, kun se on just niinku niin sellainen kesäpeli tavallaan. Mut joo. Kertokaa kommenteissa, että pidättekö te talvesta vai kesästä. Mä tiedän, että jotkut ihmiset tykkää talvesta, mutta mä en oikein osaa kuvitella, miksi joku tykkäisi talvesta enemmän kuin kesästä. Ehkä jos harrastaa jotain tiettyä talvilajia, vaikka hiihtoa tai luistelua tai tollaista, niin kyllä mä siitä ymmärrän. Mut muuten kyllä mun mielestä kesä rulettaa aika paljon kovemmin kuin talvi. Mä tarviin paljon aitaa siihen, mitä mä ajattelin tehdä, joten... Mä teen suoraan vaan niin paljon aitaa, ettei mun tarvi enää ikinä tehdä aitaa. Ehkä mun pitäisi tehdä oma arkku aidalle kokonaan. Hei moi, pinkkilammas. Sä et oo Kalevi, joten älä yritä yhtään töniä siinä. Vaan Kalevi saa tehdä noin. Ja katsotaas. Aitaa ei tehdä noin enää Minecraftissa, goddammit. Eikä noin, eli mä tarvin aika paljon itse tuota blokkia. Ja voisit sä nyt vähän siirtyä siitä mun naamalta. Please. Tyhmä lammas. Okei, nyt. Totakin mä oon lammasfani, koska ne on niin tyhmiä. Ne on tollasii derppejä, ne vaan tulee tohon naamaan eteen silleen, hei. Moi. Sä oot nyt mun personal spaceissa. Tää on mun työhetki ja anna mulle työrauha, kiitos. No niin. Mä ajattelin kanssa, että mä tuhoan nää rappuset ja sit mä laitan tähän sellaiset tikkaat suoraan seinää pitkin, että vaan mä pääsen kipeä ylös ja nää lampaat ei... Tosiaan mä kyllä siirrän nää lampaat täältä pois ihan kohta. Mutta joka tapauksessa mä teen siihen sellaiset tikkaat niin, että... Okei, hyppääs letke. Noin, hyvä. Mä tein siihen semmoset tikkaat, niin että vaan mä pääsen tänne ja sitten tavallaan tulee tämmönen uusi taso. Mä haluan periaatteessa, että tässä on sellaisia tasoja, että ei ole tällaista tavallaan elevaatio niiden välissä. Mä en osaa oikein selittää sitä, mutta musta tuntuu, että se voi näyttää ehkä vähän paremmalta. Ja nyt täältä on puut hakattu. Mun pitää vähän ehkä mullalla tasoittaa täällä paikkoja ja katsoa, että millaisen farmin mä saan aikaan. No niin, nyt musta tuntuu, että mulla on kaikki, mitä mä tarviin ton farmin tekemiseen. Mä halusin tavallaan lainapata sen tän farmin kanssa keskelle, vaikka musta tuntuu, että mä tuhoan tän farmin. Kuitenkin mä pidän ton ylöstuloalueen samana, joten mä haluan, että se tulee tän keskelle. Joten se keskipiste on tossa. Pitää pitää se mielessä. Ja... Okei, kuvitellaan, että... Keskipiste on jossain tossa, no niin. Ja nyt mun pitää vaan alkaa miettimään, että miten mä oikeastaan tehtyä tän, koska mä en itekään aika aivan sata varma. Jos mä aloitaisin vaikka jostain tästä. Mä ajattelin tehdä Birchwoodilla. Nää tavallaan seinät tähän. Ja katsotaan, millä tästä tulee. Mun pitää vähän mitotella tässä. Eli tähän keskelle tulee tämmönen kolmen kokoinen käytävä, missä voin kävellä. Ja sit mä ajattelin, että mä teen hiljaa lampaat. Kauhea ääni. Onneksi mä siirrän ne tänne, niin ettei mun tarvi kuudella niitä koko ajan. Mä ajattelin, että mä laitan glowstonea tohon, mutta mulla ei tällä hetkellä sitä oo, joten mä laitan pumpkinit tohon väliaikaisesti. Mut joo, nyt mun pitäis vaan alkaa miettimään tota lampaiden paikkaa, ja musta tuntuu, että niille tulee kaikille 4x4 kokoinen paikka. Eli jos mä laitan 6 aitaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Niin näille tulee tämmönen kiva 4x4, onks nyt YKKne. Joo, no niin, nyt se on neljä. Neljän kokoinen tommonen paikka. Ja kaikki tietää, että villoja on 16 eri väriä. Joten mun pitää tehdä 16 tämmöstä pientä koppia. Tähän tulee neljä. Tähän tulee neljä. Sitten tää tie vie tänne. Ja sitten tähän tulee neljä. Ja tähän tulee neljä. Niin, että mulla on joka värille oma. Ja sit mä vielä ympäröin ne villalla tai noilla matoilla. Jostain syystä flambat ei pysty hypätä mattojen päälle. Mut ihminen pystyy. Eli mä voin aina hypätä sisään ja ulos ilman mitään huolia. Ja sit mä saan ne lampaat pidettyä täällä aisoissa. Ja nyt mä itse asiassa laajennan tätä vaan ja teen kaiken sen, minkä mä sanoin, että mä teen. Ja me nähdään sitten. Huhhuh, nyt mä oon saanut puolet tehtyä vasta. Eli tästä pitäisi vielä niinku tehdä jatkoa. Samanlaiset boksit tänne toiselle puolelle. Mut joo, musta tuntuu, että mä teen sen, kun mä lopetan kuvauksen. Mä koitan nyt saada tonne muutaman lampaan ja koitan tehdä vaikka ekan rinkulan väreistä. Esim. Valkoista villaa mulla taitaa olla just jonkun verran, niin ehkä voin ehkä yrittää tehdä sen. Laitetaan noi muutamat blokit tonne. Siellä on meidän shearit ja villat. Ja itse asiassa mä tarviin yhden kappaleen wheatia. No niin, nyt mun pitäisi johdattaa muutama lammas ja mieluiten pelkkiä valkoisia. Joten, tai itse asiassa ehkä mä vaan otan kaksi randomia lammasta ja muutan niistä sit valkoiset. Joo, mä teen niin. Mä käyn hakemaan valkoista maalia ekana. Ettei mun sit tarvi juosta koko aika ihan ees taas. Ja itse vaihdustaa, kun yksi on täällä sisällä koko aika. Mies nyt pois. Sä et ois Kalevi. Jos sä olisit Kalevi, niin sit sulla olisi VIP pääsy tänne sisälle, mut ei oo, joten ulos. Ja siellä on meidän bone mealit. Ja katsotaan nyt, jos me saatais tänne muutama urheilammas meille. Ja itse asiassa mun pitää laittaa tohon blokkeja, koska mä rikon tästä seinän hetkeksi. Okei, tää on Kalevi. Kalevi ei saa missään nimessä päästä ulos, joten meis vähäks aikaa nyt sinne alas. Okei. Nyt tässä on muutama lammas just sopivasti. Tänne näin. Tuleeko se siitä? Tulee. Okei, hyvä. Kolmas vielä. No niin. Haluatteko te tehdä uuteen kotiin? Musta tuntuu, että mä laitan valkoiset tänne ihan kulmaan. Musta tuntuu, että jotain lammassa rasismia, koska mä erottelen periaatteessa bokseihin näiden. Älä hyppä takas. Sinne niin. Siellä on sun uusi koti. Oh-oh. God damn it. Mä erottelen ne bokseihin näiden värien mukaan ja mä en tiedä, onko se ihan moraalisesti oikein, mutta sä nyt joudut sinne ja te kaksi myös. Okei, sä aloit seuraamaan. Hyppää sinne alas. Hyppää alas. Okei. Mitä tönästä ne tonne? Noin. Jaa, valkoista. Ei, mitä? En mä villalla niitä voi maalata. Se olisikin jotain outoa. Mä en voi maalata tätä, koska sen nimi on Jep. God damn it, nyt mun juoni paljastui sitä paitsi. Mä en tiedä, ootteko te huomannut, mutta täällä on ollut muutama lammas, jotka kaikki vaihtaa väriä. Esim. Siellä on yksi. Ja god damn it, Jep. Mä ajattelin, että mä teen niistä semmosen hienon ikkunan tohon mun talon viereen, niin että siellä on joku 10 lammasta, jotka koko aika vaihtelee väriä. Se olisi ollut aika siistiä. Mut nyt sä oot täällä ja tää nyt on aika paha. Mitä väri sitten tulee? Koska ehkä siitä tulee valkoista. Siitä itse asiassa tulee valkoista, joka on sinänsä aika outoa. Ei, kun se väri onnistuu. Jep, mä menetin yhden bone mealin. Mä siis värjäsin tän valkoiseksi. Mut sitä väriä ei näy, koska se nimi on Jep. Ja nyt jos mä saisin heitetty jonkun pois. Tää vaikka näistä keppeä, heitään toi yksi pois. Valkoista mattoa, riittääkään 18. Katsotaas. Joka tapauksessa tää on tää idea tässä paikassa. 7, eli 18 kai ihan riitä. Paljonko mä tarvii, joku 24 vai? Ei. Paljon mä sanoin, että mulla oli 18, tarviiks mä 20? Joka tapauksessa toi on idea tässä paikassa. Se ei näytä nyt vielä hienolta, kun tuossa on vaan yksi väri. Mut sitten voitte kuvitella, kun tuossa on valkoista, harmaata,
tumman harmaata mustaa, sitten on kaikki punaiset, keltaiset, kaikki tollaiset. Niitä näyttää varsinkin korkealta katsottuna supersiistiltä. Ja mitä enemmän mä teen tänne juttuja, sitä enemmän mä haluan tehdä sen ison tähystystornin jonnekin. Semmoinen korkea torni, mistä näkee kaikkialle silleen kivasti. Mut joo, mä teen, viimeistelin ton farmin kuvausten ulkopuolella, te varmaan saitte sen idean jo. Ja ensi kerralla näette sit millainen siitä tuli. Ja ehkä mä en oo kyllä ensi kerrallakaan vielä saanut kaikki lampaat tänne, koska kaikki värit, kaikki lampaat. Siinä on aika paljon tekemistä, mut joo, ensi kertaa nähään. Laittakaa taas kommentteja, ehdotuksia, mitä te haluatte, että mä rakennan. Ja klikatkaa sitä tykkäystä nappulaa, jos tykkäsitte. Mennään ensi kerralla, moikka moi ja näkemiin!